show you off in Lambos out on Collins. I be Hola, me kala se nimi on Jon Elok, ja tervetuloa uuden videon pari tai videon ajan onna ja lainilla herran sunnuntain tube-vlogi. Juu. Näin on. Nyt on sunnuntai ja en tiedä menenkö mä tästä iltapäivää kävelylenkillä, saan nyt nähdä. Joo. Tai sit vaan menen illalla. Ja katso sitten ensi viikonloppuna miten on. Meneekö mä iltapäivän kävelylle. Ja illalla sitten myös. Se on sitten lauantain päivänä, kun taas menen, koska nyt on silleen, että tänään maanantai ja tiistai on kävellyt päivä ja sitten 3 päivän vapaat kävelystä. Tänään voisi ehkä mennä iltakävelylle, jos ei tule mitään migreenikohtausta. Niin eilen piti mennä kävelylle, mutta joo, ärsyttävät. Joo. Näin no, tänä on sunnuntai ja sunnuntaipäivä. En ole taaskaan hetke lisännyt mitään kuvia Instagramiin. Että joo. Pitäis varmaan käydä suikkoissa. Joo. Nyt mä lämmitän itselleni safkaa. Voi olla, että tänään ehkä on iltapäivä kävely. Voi olla. Mutta en lupaa mitään. Tai sit ei. Niin. Vois vaan olla illalla TikTokin ja Tube-liven jälkeen vaikka.
Joo, on. Äkkiä taas viikonloppu on mennyt. Mä tein eilen kiertueen jakso, kevät kiertueen jakson, mutta mä vahingossa poistin sitä. Niin löytyy. Tehdä taas uudestaan. Kymppi jakso. Voisin ehkä joka päivä tehdä nyt sitten laulu. Tai kevät kiertueen jaksoja joka päivä töiden jälkeen. Ennen TikTok-liveä, laululiveä. Missä välistä tabletti on mennyt lattialle? Tänään tällä viikon tiistaina ei. En aio kokata ollenkaan. Mä ostaa einesruokaa. Näin poispäin. Mitä? Miten se on jo ladannut 63% tabletti? En tiedä. En mä varmaan aina jaksa, kun mä näin kiertoa, joten huomenna. Huomisesta lähtien kuvan aina. Paitsi, että en mä varmaan kerää. Eiku. Voisin jättää sitten tiistaisen päivän pois tuosta kiertua jutusta, jolle sitten menee TikTokin liven jälkeen. Herätys. Joo.
Ei miettinyt sitten herätä heti. Mut joo, nähdään taas. Syömisen jälkeen varmaan nähdään ja... Joo, se on sitten moro ja tilakanava, se on moro. Jontoloks, kiittäjät, kuittaja, kumartaa. Kiitos kun katsoit videon. Nähdään seuraavalla videolla. Tilaa kanava. Joo. Se on moro. Ja hyvää alkanut nauttamatta kaikille.